No niin. Tervetuloa seuraamaan, kun minä pelaan Amnesia The Machine for Pigs osa 8. Joo. Olemme hississä siis. Hieno aloitus. Ja. Ja sitten jatkamme matkaa. Jos mä nyt oikein muistan, niin tää on nyt se paikka, mihin mä oon juutunut aikaisemmin profiilissani Fort Portuga, koska tämän nimi on nyt Amnesius. Ja tää on kyllä se paikka vielä. Mistä on? Ah, tosiaan. Joo, mä tiedän kyllä. Mä oon seikkaillut täällä yhteensä pari tuntia. Ja tässä nyt jään ihan hiukan pienemmälle. Laitan nyt tällä alueella ykkösen, koska täällä on aika friikkiä se, kun se possu tulee kyllä täälläkin, valitettavasti. Tää on centrifugi. Mä oon pelannut sen kanssa jo aikaisemminkin. Me vaan nyt jatketaan. Nyt se possu ilmestyy, kun mä tulin tänne. Sitten ei oo vaaraa tää. Noniin. No, joo. Mä tein rakettua tosta noin. Mä en jaksa lukea noita. Sori, Livo. Joo. Voitan, että katsotaan, jos me saatais tässä kasis nyt asiat bondikseen. Me löytäisin uudelle alueelle. Joka on hyvin lähellä nyt. Mutta mä tein virheen aikaisemmalla kierroksella. Tai siis no... Toivottavasti kaikki kuulevat minua, voin kyllä yrittää puhua vielä kovempaa, jos ette kuule, mutta toivon, että kuulette kumminkin. No. Ei jaksa. Tästä taitaa tulla taas joku hidastumakohtaus seuraavaksi. Mikä kieli on Prussian? Se meni lukkoon ja tää mä auken. Oh god damn it. Mä oon taas täällä. Ei mulla nyt oikein ois aikaa sun puhelinsoitoilles. Okei sit. Miten se voi tietää mun nimen? Mahdollisesti. Mandus. Mä en oikeesti muista sen nimeä tässä. Oswald Mandus se on, mutta mä en muista sitä. Okei. Mä en välttänyt tuota vielä tarvitse nostaa myös. Lasten nauru. Kids laugh. Less katastrofe. Melkein. Poimimme kaikki lappukat. Lappukat. Lappuset. Aukene. Missä mä oon? Aa, okei. Okay. Juupa juu. Niinpä niin. No, oi.
Meidän täytyy päästä nyt Sentripokin luokse. No, okei sitten. Ymmärrän kyllä yskän lääkkeen. Joo. Me ei olla toistaiseksi edistytty vielä ollenkaan siitä, mihin mä oon päässyt pisimmillään, mutta... Mutta... Nyt me ollaan kyllä itse asiassa aika pitkällä tässä, kieltämättä. Ja mitä mä nyt juonnosta voin päätellä, niin tää on ollut aika sekava, että on niin aika tämmönen tyypillinen, että ihan kodikkaasta ympäristöstä lähetään ja sitten ollaan jossain. Well, I... Aha. Okei. Okay. Ai jaa. No niin. Nyt pitäisi ymmärtää. Okei. Okay. Nyt pois. Sua et haipaa koko. Nyt pois. Miks nää ei mene? Siis ton mä nyt ymmärrän. Joo, mut... Mutta... Siis miten helppo? Peräs tää kattois nyt. Onks mä tehny jonkun perustavanlaatuisen virheen? Yhdeks. No niin. Joopa joo. Mun täytyy ehkä taas lopettaa kesken jossain vaiheessa. Vai eikö sä sittenkään suostu menee sinne? Tähän se pisin aika meneekin sitten. Tapellaan tommosen kanssa. Herranjäis taas. Jaksa. Mä sain tynnyrin. Et mikä toi. Et tuolta ovi kadonne. Ei voi. Kiva tämmöstä harrassin toimintaa. Mulla ei oo aikaa tällä videolla kauheasti. Niin sitten. Tehdä ihme. Niin. Häh. Ei ymmärrä. Ei ymmärrä, ei ymmärrä. Ei ymmärrä! Mitä mun pitää nyt oikein tehdä tässä? Ei muista. Ahaa. Voi ei. Ei. No, thank you. Ruoneni. Et lähde mun perää. Oh god damn it. Suostuks tuolta. Kiitos! Nyt tonne. Mitä jos mä ehdin juosta tonne? Nyt käynnistyy sentrifugi. Next time we will use an equal mix of infusion vita and orgone disperser. No, no, just take him out. You can dump him in the river for all I care. No niin, ja nyt me lopetetaan tähän. Hei hei.